Tervehdys. Minä tunnen, kuinka vauhti kiihtyy. Voisi olla viikon motto tai teema. Ajan riento on taas varsin nopeaa. Ja voi olla, että jännityskirjailija Ilkka Remes joutuu pinnistämään mielikuvitustaan, että pääsee seuraavassa kirjassaan todellisuuden edelle. Kuka olisi uskonut, että joku räjäyttää omat kaasuputkensa Itämerellä? Tai no, mistäs me tiedämme, kuka ne on räjäyttänyt, kuten tässä valtioviisaasti ovat päättäjät yrittäneet todeta. Voikaan ei todeta vaan kuin alikersantti Lahtinen, että keitähän siellä nyt mahtaisi olla. Mutta joo, ei mennä tässä spekulaatiossa sen pidemmälle muuta kuin todetaan, että Venäjä pani käyntiin liikekannallepanon ja hyvinhän se näyttää toimivan, kun liikekannallepano ilmoituksen jälkeen 300 000 venäläistä on lähtenyt maasta. Venäjän raja pantiin turisteilta kiinni perjantain vastaisena yönä ja vaikka päätöksentekoa on moitettu jonkinlaisesta hitaudesta tai Suomea on moitettu tässä jonkinasteisesta hitaudesta, niin on kai se kuitenkin hyvä, että lopulta päädyttiin siihen lopputulokseen, mikä oli käytännössä väistämätön ja johon ilmeisesti koko ajan niin sanottu tahtotila oli olemassa. Useinhan sanotaan näin, että kun itse ensin tietää, mitä tahtoo, niin kyllä ne oikeusperusteet sitten aina lopulta siihen löytyvät. Ja nythän siinä kävi niin, että oikeusvaltio pelastettiin sillä, että vaihdettiin perusteluja. Kun ensin venäläisiä ei voitu pitää uhkana, niin sitten päädettiin siihen, että venäläisten maahantulo Suomeen ja Suomen kautta Eurooppaan on kuitenkin uhka Suomen kansainväliselle maineelle ja kansainvälisille suhteille. Ja mikä siinä sitten? Nyt vaan sitä jännitetään, että tuleeko sieltä vielä niitä pensasneuvostoliittolaisia jatkossa, mutta se on kokonaan toinen juttu. Olkiluoto puhkuu tällä hetkellä 3 reaktorin voimin sähköä täydellä teholla ja se on tietysti tässä uhkaavan energiakriisin keskellä ihan erinomainen juttu, että eikös tämä ajoitus nyt ainakin mennyt sitten kohdalleen, jos kaikki ponnistukset eivät aina ihan lankulle osuneet ja kyllähän se kriisitietoisuus on levinnyt tästä tulevasta energiakriisistä. Espoossakin on kuulemma keksitty jo, että viinikaapit ja jopa humidorit voi irrottaa sähköverkosta, siis kiskaista töpselin irti seinästä. Jonkin verran on tietysti kummasteltu sitä, että miksi venäläiset pakenevat maasta sen sijaan, että jäisivät kotimaahansa ja tekisivät asioille jotain. Se ei tietysti ole helppoa eikä kovin helppoa ole käydä täältä rajan takaa myöskään viisastelemaan, mutta muistutan nyt kuitenkin, että on historiassa toisenlaisiakin esimerkkejä. 89 Prahassa Václavin aukiolla ensimmäisenä iltana hakattiin 5000 ihmistä, seuraavana iltana 50 000. Ja kun sitten kolmantena iltana aukiolla oli 500 000 ihmistä, niin hakkaajat vaihtoivat puolta. Ja lopuksi urheilua. On supersankareita ja supersankareita, kuten Superman, Iron Man, Spider-Man ja sitten on Ant-Man, eli jalkapallohuuhkajien tuorein debutantti Oliver Antman näytti Montenegrossa, että Antman on kova koville. Täällä kotimaassa näyttää siltä, että Helsingin IFK on taival pääsarjatasolla on päättymässä, niin puhun nyt siis jalkapallosta, palataan siihen jääkiekkoon vähän pidemmällä sitten, kun kausi etenee. Kuningatar Elisabetin kuolinsyy paljastui tai kuolinsyyksi kerrottiin vanhuus. Se on todella arvokasta ja kunniakasta, että joku saa vielä tästä maailmasta tälläkin tavalla poistua. Arvokasta lokakuuta.